Liski. Mä oon jyväskyläläinen toimittaja. Mä oon pallotellut tässä niin kuin journalismin tekemisen ja sen opiskelemisen välillä vältellen molempia niin kuin vuoron perään niin toistakymmentä vuotta kai jo kohta. Mä olen journalisti, mä teen juttuja, jotka mun mielestä pitää julkaista. Työnantajat tai toimeksiantajat, niin ne on alustoja siihen työhön, että sitä kautta niitä juttuja saadaan julki. Jopa saatan niin kuin miettiä juttukohtaisesti, että mikä olisi hyvä alusta tälle. Että mä en ensisijaisesti ajattele, että mistä voisi avata jotain työmahdollisuuksia tulevaisuudessa tai niin edespäin, vaan että kenen kanssa mikäkin juttu on helpointa ja järkevintä tehdä, niin se on ollut se, mikä tässä on ohjannut. Mä en ihan niin kuin tarkkaan kyllä osaa sanoa, että mikä mut on ajanut tämmöisen niin kuin tutkivamman journalismin ja niin sanottujen kovien aiheiden pariin, koska mielikuvani on se, että mulle vaan varmaan ihan sen takia, että mulla oli ylipainoa ja pikkutakki, niin mulla alettiin antaa sellaisia kovia aiheita kesätoimittajana. Ja musta tuntuu, että kun mä olin Helsingin Sanomien taloustoimituksessa kesätoimittajana 2009, niin siellä se, että mä en oikeasti pystynyt niin kuin itse sanomaan yrityksen tilinpäätöksestä yhtään mitään tai niin päin pois, niin se niin kuin osaamattomuus ehkä jossain määrin mua sisuunnutti sillä tavalla, että mä aika paljon sitten opiskelin sen jälkeen. Kävin esimerkiksi tilinpäätösanalyysin kurssin 2 ihan sen takia, että niin kuin oikeasti ymmärtäisin, että miten niitä luetaan. Ja kyllä mä alan olla jo sitä sukupolvea, että en mä niin kuin haaveile siitä, että nämä mediatalot sais bisneksensä kuntoon ja löytäisi ansaintalogiikkansa tai niin edespäin. Mä odotan, että ne kuolis pois, että pääsis perustamaan niin kuin omia lehtiä tilalle. Siis, että kyllä se perusbisnes vielä ainakin toistaiseksi on niin huikein kannattavaa huolimatta siitä, että on valtavat niin kuin painokoneet, joiden poistot pitää kattaa sillä tuloksella ja niin edespäin. Että mä oon niin kuin leikitellyt sillä, että mä varmaan jonkun painohallin lämmityskuluilla palkkaa jo muutaman kaverin itselleni, joilla on läppärit tekemään sitä journalismia. Että kyllä mä siinä suhteessa on toiveikas. En mä nyt mitään liiketoimintasuunnitelmia on vielä kirjoitellut, mutta kyllä mun niin käsitys on se, että kyllä yksi keskeinen vihollinen journalismille on ne niin kuin ylisuuret tuotto-odotukset, mitä omistajilla on. Ei se niin kuin, en ole kyllä elätellyt 10 vuoteen toivetta siitä, että ne olisi niin kuin nykyiset kustantajat, jotka journalismin tässä pelastaa, vaan että kunhan se kilpailutilanne alkaa olemaan niin kuin realistinen ja käytännössä, että kunhan ei tarvita painokoneita, että kun raha koko ajan siirtyy sinne digitaaliseen maailmaan, niin ehkä sieltä pystyy sen kahmimaan, mitä nyt toimittaja siihen tarvitsee, että se olennaisimmat asiat kaivaa esiin ja kertoo. Niin sillä tavalla mä oon ainakin asennoitunut journalismin tulevaisuuteen. Jos se jossain on, niin se on sitten siinä, että sitä tehdään vähän niin kuin erilaisista lähtökohdista, kuin että se olisi joku setelin painokone se putiikki, joka nyt sitten journalismia tekee sivubisneksenä, että mainokset ei hölsky sivulla ja niin edespäin.